Tervepä teille! Minä olen fysioterapeutti ja CrossFit-valmentaja Tanja Kauppinen. CrossFit Pieksämäki on lanseeraamassa tulevalle syksylle uuden ryhmän, joka on matalan kynnyksen ryhmä ja suunnattu 60-vuotiaille ja sitä vanhemmille henkilöille. Ryhmän sisältö on suunniteltu ikäryhmän tarpeita vastaavaksi, ja vaikka kyse onkin ryhmämuotoisesta toiminnasta, niin yksilön tarpeet tulevat huomioiduksi. Sinun ei tarvitse siis arkailla, vaikka omaisit esimerkiksi jotakin vaivataustaa, pystyt osallistumaan toimintaan varsin hyvin. CrossFit on toiminnallista harjoittelua, jonka tavoitteena on tukea toimintakykyä ja kehittää eri ominaisuuksia, joita tarvitaan arjessa. Ryhmässä kehität voimaa, peruskuntoa ja liikkuvuutta. Hyödynnämme harjoittelussa oman kehonpainon lisäksi esimerkiksi kahvakuulia ja tankoja. Ryhmässä on 10 paikkaa ja paikat täytetään ilmoittautumisjärjestyksessä. Toimi siis nopeasti.